Nice! Nyt ollaan Pridein, Aleksei Grigorjenkon Pridein ladassa. Hot seatissä. Katsotaan mihin tästä on. Pääseekö täältä ulos? Pääseekö täältä ulos? Vai vetääkö se toisekin? Varmaan tulee toinen. Repii rään, saatana. Nenästä. Tää on vaarallinen paikka. Tää on aika karo. Tuli tää porpi eteen. Joo. Päästäkää mun pihalle. Ketä viisaa jo. Vai mennäänkö taas? Tavaisit tuon kohdan. Mä oon
Tässä on niin paljon. Yesterday,
eilen. On closed the door and on sinus. Okay. No, no music, sinus. No, eli sinialla on soitettu. Tää katsotaan lyhyt pätkä. From 20 kilowatts. 20 kilowatts. Frequency, what frequency? Frequency, very difficult question. Yeah? One open doors. 31 hertz closed door 36. Eli 31 ovi auki ja 36 ovi kiinni. Very low, high decibel, very nice. But car can play all frequencies. Small, 25 or 50, no problem. Eli 20-25 hertsiä ja aina jonnekin 50 hertsiä toistaan. Ja. Thank you. And you. Kiitos. Yes. Pistetään videot pyörimään.